No niin, meikä on näyttää tässä iltakahvit tulemaan ja tuossa vähän yli tunti sitten äiti poikkes. Ja ihmetteli, kun mä en vastannut puhelimeen ja yritti soittaa ja joskus yhden jälkeen, mitä se yritti soittaa. Ja tuli käydä ja se toi mulle tämmösiä ja sitten oli tuohon kurkulle tällaisia strepsiirsejä, jos mä näitä jo maistelisin, tällaisia inkivääristrepsiirsejä. Imeskelytabletteja, niin ei tarvitsisi sitten köhiä niin pahasti. Näitä toi. Ja näitä mulla on, näitä Panadolin hotteja, näitä mulla on. Siitä ne kahvit tulee. Voisi tommosen treptilsin tosta kohta vetästä Niamarin kahvin jälkeen. Ja sit se toi samalla tätä Saslikin vissyvettä yhden pullon. Ja vähän juustoja, mitä oli jäänyt jäljelle, näitä Castellon joulusia juustoja, mitä ostettiin, niin näitä oli vähän jäänyt silleen. Ja yhden tämmösen tonnikalan toimassa, että ei tarvinnut mulle mitään tuoda, mä pärjään kyllä. Nyt se oli ostanut tällaisia sipulirenkaita. Nyt on pari pakettia sipulirenkaita pakkasessa. Ja sitten on tämmönen maissiherne sekoitus, ajattelin tämmösen maissiherne riisisekoituksen tai joku tämmösen tehdä, mutta mä sanoin, että ei tarvii tehdä sellaista, pärjää, kyllä riisiä mulla on. Ja tollasta, ja mä en jaksanut koko ruokaa kaikkia syödä, tonne meni kaikki loput ruuat, en jaksanut syödä, mutta lamppukin pamahti paskaks tossa. Hetki sitten meni lamppu paskaks tossa ja piti vaihtaa uusi lamppu tonne sitten tohon noin, kun se kärähti tosta, en saanut videolle sitä, kun painoin nappia tästä ja oikein vaan pamahti ja lamppu meni. Tämmönen meininki, että mukavasti on tää sunnuntai rauhallisesti mennyt tossa ja kattelu vähän YouTube-videoita ja tommosta ja sitten mä kaikkea muuta siinä samalla ja mukavasti on mennyt tää päivä sitten ihan tämmöisessä rauhallisesti tässä ja joo. Ei oikein toi makaroni on meikäläisen ruokaa, kun ei tiedä mikä siinä, että se ei vaan maiste, ei vaan me alas, vaikka mä sitä kuinka yritin tehdä juustoa ja makaronia ja sit mä laitoin siihen vähän tulisempaa kettota. Mitä mulla tuli jouluna, tuli lahjoituksena tätä tuliketsuppia. Tämä Felixin uutuus. Tämä Hellflamer tomaattiketsuppi. Tää on aika jonkunlainen tulisuus tässä on, mutta tää ei oo ihan tulennieliä, vaan tää on aika lailla tää ammattilainen. Tää ei oo mikään tulennieliä, mutta on aika ammattilainen tää on. Tulisuutta on jonkun verran tässä. Ravintoarvot on siinä. Sokeriakin on aika perkeleesti ja muuta rasvoja tässä on ja energiaa ja tämmöstä. Niin tätä tuli pistettyä se, mutta ei vaan mene alas toi makaroni. En tiedä mikä siinä tökkii. Sen takia se on sitä hiilaripaskaa, kun se ei vaan mene alas makaroni. Ei kerta kaikkiaan, heti rupee täyttää. Sen takia mä yritin melkein puolet laittaa pois. Yli puolet mä pistin pois, kun ei vaan mene alas makaroni. Vaikka kuinka sä laitat sitä, teet itsellesi hyvän siitä. Niin ei, se ei vaan toimi toi makaroni meikäläiselle. Sen takia en ole makaronin ystävä. Joo, mä rupean jatkaa. Täällä nauttiin iltapäiväkahvista ja nautin tästä rauhallisesta sunnuntaista. Ja ei muuta kuin pitäkää lippu ja tanko liukkaana ja hymyä huuleen oikein niin, että lähtee. Ja meikäläinen tästä ottaa kohta kahvit naamariin ja niillä mennään eteenpäin. Nyt saa ravitsevat iltapäiväkahvit. Ei muuta kuin tsemppiä vaan sinne teille muille kotikatsomoon. Eli näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.